Hyvää päivää. Tehdään tänään porilainen. En oo kissi koskaan itse tehnyt kyseistä leipää, mutta tänään tehdään porilainen. Elikkä tähän sit tulee sipuliteen makkaraa, sinappia, ketsuppia, sitten on grillimaisterin kurkkusalaattia, sipulia, pari leipää, paahtoleipää, sit vaan levy päälle. Sitten pilkotaan sipulia. Noin. Sipuli on pilkottu. Levy alkaa olemaan kuuma, niin pistetään voita pannulle. Noin. Vähän leipin kanssa. Kunnon voita. Mä pistän vaan yhden puolelle, kun tossa pannussa on kumminkin voita. Tosiaan mennään huomenna tonne metsään Nuuksioon telttailemaan ja sieltäkin tulee sit video ja tehdään semmonen patikkavideo ja siihen tulee kans ruuanlaittoa vaikka mitä herkkuja. Sielläkin tehdään yhdenlainen porilaisversio. Tehdään se vielä uudestaan siellä. Ja noin, sit siihen menee sipuliteen makkaraa. Levyy vähän pienemmälle. Hyvää tuoksu tulee. Metsästäjän leikehän olisi se alkuperäinen, mikä näihin periaatteessa kuuluisi tähän porilaiseen. Ja vissiin tämä porilainen on joskus keksitty Helsingissä eikä Porissa, niin mä oon kuullut. Olen ollut tähän asti käsityksessä, että se olisi keksitty Porissa. Mutta ei se vissiin näin ole. Oi oi, mikä tuoksu. Hyvä tulee. Nyt pistetään leivät. Suomen pelikin tulee tossa noin, niin tehdä vähän evästä peliä. Toivottavasti Suomi menestyy tänä vuonna taas hyvin.
tähän tehdään nyt hyvä pinta tähän leipään ja kohta sitä täyttelemään. Oi, mikä pinta tulee. Huhhuh. On se muuten hyvän näköinen. Joo, tulee metsässä tehty kanssit pohjalainen, että olkaa kuulolla, ensi viikolla tulee video nuuksiosta. Sieltä tulee aamupalaa, päivällistä ja iltapalaa ja iltapalaa päälle vielä iltapalaa ja aamiaista ja kaiken näköistä hyvää ruokaa. Mulla on jo raaka-aineet ostettu valmiiksi tohon noin. Oi, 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 oi. Leivätkin on sitten rapeita. Oi, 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 oi. Levy voidaan sammuttaa tässä vaiheessa. Huhhuh. Eiköhän tää ala olemaan. Kerran vielä käännetään leivät ja noin. Sit pistetään leipä lautaselle. Sit laitetaan leivän päälle sipulia. Paljon sipulia. Sit vähän sinappia. Sitten vähän sipuliteemakkaraa. Huhhuh. Sitten vähän sipulia. Sitten vähän kurkkusalaattia, grillimaisteri. Sitten vähän ketchup. Siinä meillä olisi porilainen. Siinä porilainen meillä valmis. Ja nyt lähdetään sitten maistelemaan kattomasti. Ui, ui, ui. Oi. Tiedätkö mikä muuten unohtui? Me unohtui juusto. Mutta ei se välttämättä juustoa kaipaa. Mä olin lukevina niin tuossa ohjeestakin, ettei siinä ollut juusto. En ole ihan varma, mutta kyllä. Menee kyllä jatkoon. Tehdään joo. Mulla on yksi idea tähän pohjalaiseen. Tuossa, mitä voisi kokeilla
Nuuksiossa. Mutta en mä usko siihen vielä, tehdään sitä video siinä samalla ja tämmöstä ja nautitaan luonnosta ja pysykää kanavalla. Mut tää oli kyllä todella hyvä. Maistuu kyllä. Kokeilkaa. Mutta ei mitään. Se on hyvin nauhinkoista päivää ja näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.